pois. Niin just. Eli Lapinlahden ratapiha, ongelmanahan meillä tässä on vaunujen ylittäjät, vaunujen alittajat ja sitten jonkun verran väkeä pyörii tässä radalla, kun tullaan junalla tähän ratapihalle. Ja se veturista se näkyvyys on todella huono. Ja siinä vaiheessa kun huomataan se ihminen ja aloitetaan hätäjarrutus, niin jarrutusmatka voi olla kilometristä 1,5 kilometriä. Se juna ei pysähdy kovin nopeasti. Ja radalla liikkujat joskus saattaa käydä niin, että talvisaikana kun on liukasta, niin ei välttämättä päästä turvallisesti ja nopeasti ylittämään sitä. Se on vaarana se alle jääminen. Ja vaunujen alla liikkujat, niin ne ei huomioi sitä, että tavarajuna, kun lähtee paikaltaan liikenteeseen, niin tuommoinen 500 metriä pitkä roikka, niin se junan häntäpää, se lähtee silmän räpäyksessä liikenteeseen. Se tulee semmoinen ruoskaisku ilmiö siinä keulasta nykästään, niin häntä lähtee semmoinen 5-6 metriä ihan sekunnissa eteenpäin. Jos siinä alla on, niin siinä käy huonosti.